Kapteeni Harrin erinomainen substantiivipeli. Pyöräytä pyörää, jos tahdot pelata. Pysäytä pyörä, kun haluat. Meidän sanamme on kissa. Mikä seuraavista vaihtoehdoista sana kissa on? Olet kyllä erinomaisen huono pelaaja. Valitsit väärin. Kapteeni Harrin erinomainen substantiivipeli. Kissa on. Olet kyllä erinomaisen huono pelaaja. Valitsit väärin. Kapteeni Harrin erinomainen substantiivipeli. Kissa. Mikä seuraavista vaihtoehdoista sana kissa on? Olet kyllä erinomaisen huono pelaaja. Valitsit väärin. Kapteeni Harrin erinomainen substantiivipeli.